keskimääräisyyden kautta omiin valintoihin. Maatalouden toimiala on kokenut nopeaa rakennemuutosta sekä monia haasteita viime vuosikymmeninä, ja maatalousyrittäjät ovat joutuneet kamppailemaan taloudellisen kannattavuuden kanssa erittäin nopeasti muuttuvassa toimintaympäristössä. Tämä on johtanut monien maatilojen tuotannon muutoksiin sekä myös tilojen lopettamisiin. Otimaisen maatalouden kannattavuus on ollut esillä enemmän ja vähemmän lähivuosina ja etenkin sanat kannattavuus, maksuvaikeudet ja kriisi ovat olleet vahvasti näkyvillä. Jos yleiskuvan kannalta katsotaan, syntyy ajatus mieleen. Jos maatalous ei keskimäärin kannata, niin kannattaako tehdä kuten kaikki muut? Tuotanto ja talous ovat samassa veneessä. Kotimaamme maatiloilla on pitkän historian aikana kehittynyt huippuosaamista tuotannon näkökulmasta ja monesti asiat ajatellaankin sen kautta, miten voidaan tuottaa mahdollisimman paljon. Muuttuva maailma ja markkinoiden laajentuminen on ajanut maatilayrityksetkin kokonaisuuden osalta kuitenkin siihen pisteeseen, että eurot alkavat ohjaamaan enemmän toimintaa ja voiton maksimointi ei tarkoita samaa asiaa kuin tuotoksen maksimointi. Maatilat useasti poikkeavat valtaviran yritystoiminnasta siinä mielessä, etenkin eläintaloudessa, että tuottajan tavaralle on osoite valmiina, mutta myös hinta annettuna mahdollisten rajoitteiden kera. Tämän vuoksi maatilayrittäjien johtamis- ja talousosaaminen on saanut huomattavasti enemmän painoarvoa, koska kuten tiedämme, että maatalouden kannattavuus riippuu monista tekijöistä, kuten ulkopuolista olosuhteista markkinoiden kysynnästä ja tarjonnasta, tuotantokustannuksista sekä kilpailusta. Maatilan johtamisen ja tuotannon suunnittelun pohjaksi on alkanut muodostua taloudelliset prioriteetit myös siitä syystä, että marginaalit ovat pienentyneet sekä ilmasto- ja ympäristökysymykset asettavat kasvavissa määrin enemmän velvoitteita ja rajoitteita viljelijän toiminnalle. Nykyisessä maailmassa rajoittavien tekijöiden vaikutuksen vuoksi ei maksimaalinen tuotos tarkoita aina parasta lukemaa viivan alla, ja suunnitelmallisuus vaatii tarkkuutta sekä erityisesti kustannusrakenteen arviointia. Jokainen tila on oma yksilönsä. Vertaisarviointi ja muiden tilojen toiminnan peilaaminen on todellakin hyvä keino löytää ratkaisuja, mitkä tehostavat oman tilan toimintaa. Mutta loppujen lopuksi kaikki maatilat ovat erilaisia. Oman maatilan kohdalla onkin tärkeää tarkastella tavoitteita käytettävissä olevien resurssien ja potentiaalisten mahdollisuuksien valossa ja huomioiden nämä seikat strategian luomisessa. Suomalaisen maatalouden ympärillä toimii harvinaisen vahva verkosto, jota ehdottomasti tulisi hyödyntää. Yrittäjän omalla vastuulla on tilatoimintansa ja toimintaympäristön ymmärtäminen. Ja sen avulla lähtökohtaisesti on jo mahdollisuus saada enemmän irti ympärillä olevista toimijoista. Kirjanpitäjä, neuvoja tai asiakkuus vastaava ei ole se henkilö, jonka vastuulla on toiminnan kannattavuus, vaan yrittäjän on itse asetettava haluamansa tavoitteet. Kun palataan ajatukseen, kannattaako tehdä niin kuin kaikki muut tekee, on vastaus mielestäni selkeä. Tilallisella on itsellään vastuu oman yritystoimintansa tavoitteiden asettamisessa, ja näiden tavoitteiden saavuttamiseksi on saatavilla laajasti apua ympärillä. Kysymys on siis lähinnä ajattelutavan rakentamisesta oman strategian pohjalta sekä tiedon lisäämistä ympärillä syntyvistä mahdollisuuksista. On hyvä muistaa, että ei ole olemassa vääriä tavoitteita, ja tämän vuoksi jokaisella maatilalla on omat vahvuutensa ja haasteensa kokonaisuutta tarkasteltaessa.